Moi ja tervetuloa uuden pakettiavauksen pariin! Eli nyt lähtee viimeinen tunti tästä Lunar New Year promosta mulle, kun te katsotte tätä videota on tietysti päättynyt jo. Ja ihan tähän alkuun heti pieni maininta, eli mun viime pakettiavauksessa mä pakkasin aivan sairaan kovan päällän. Kannattaa tsiikata se joko tämä, ketä tätä ennen, tee itsellesi palvelus ja mene katsomaan se ainakin jossain vaiheessa tänään. Ja toivotaan, että tänään olisi vähintään yhtä hyvää tuuria. Droppaa tykkäys, yksi tykkäys on yksi hyvä nostos nipuksille. Ja jos olet vielä uustella kanavalla, niin hei, tilaa kanava tosta alta. Kaikki, jotka tilaa, saa seuraavasta paketistaan Team of the Year Ronaldon, jonka rating on 93. Mä tiedän, mitä mä selitän, mutta oli miten oli, niin niin valitettavasti mä sanoin, että mä astan pointseja, jos sinne tulee 125K paketteja viimeisen tunnin aikana, mutta niitä ei tullut. Ei tullut mitään ekstraa. Mä oon vähän pettynyt, mutta toisaalta ei oo IE:tä syyttäminen. Mä tein tässä itekin ehkä virheen siinä mielessä, että mä jätin tavallaan viimeiseen päivään sen mahdollisen pointsien ostamisen, koska täällähän oli siis niinku viimeisellä päivällä 10 Rare Gold Packia, 5 Rare Mega Packia ja 10 Premium Gold Playersia. Kaikki Gold Playersit on avattu, ne mä vasin coinseilla. Mä oon pari Rare Gold Packia, pari Rare Mega Packia, myöskin coinseilla. Mä puhuin viime pakettavauksessa, ne on ihan kusetusta. Näistä ei tullut niitä hyviä pelaajia, mitä mä viime pakettavauksessa. Mutta kuitenkin, ei meillä ole enää mitään muita kuin näitä. Niin mitä mä tein tälle pakettien avausta varten kerran? Suunnittelut meni vähän uusiksi, kun ei niitä Ultimate Packia tullutkaan enää. Niitä tuli vissiin tällä kertaa vaan Lightning Roundejen aikaa. Ja se on mun mielestä sääli, koska mä en itse Lightning Roundeista tykkää. Mä en itse tykkää niinku nauttia mun paketeista. Jos tätä on hyvää, niin puhua niistä vähän analysoida, paljonko teitä tästä voittoa tai tälleen. Mut Lightning Roundeista on se, että pitää avata niinku bang bang bang. Avaa ennen kuin ne loppuu. Mä en itse tykkää sitä systeemistä oikein. Yleensä ei ollut tapana niin kuin julkaista viimeisenä päivänä niin kuin silleen, tiedättekö, vaikka 5 pakettia per niin kuin käytöstä 25K pakettia tälleen. Ehkä sen takia niitä ei nyt tullut, että ne oli niin kuin tavallaan 2 yhden hinnalla. Ehkä se on selittävä tekijä, koska käytännössä aina ennen on tullut. Ja sen takia mä just niin kuin odotin vikaan päivää. Mutta nyt me opittiin tästä joku juttu, että jatkossa mä astan ehkä pointsit kiltisti jo ajoissa ja odotan Lightning Roundia vaan silloin. Ainakin Lunar New Yearin aikaan. Muutenhan edelleen se oikeastaan toimisi, että niin kuin sä odotat vikaan päivään. Koska esim. Totujen aikaan Ultimate Packia kyllä oli ihan niin kuin silleen jokaisella käyttäjällä X määräkin. Mut niin kuin mä sanoin, että nämä on kusetusta, kokeillaan siltä avata yksi Rare Mega Pack, jos sieltä ei tule mitään. Mä en tiedä koskaan mä näihin enempää, mutta mä tein 10 kappaletta niitä upgradeattuja upgrade packeja, eli niitä mistä tulee vähintään 181. Ja sit mulla on yksi tuolla Team of the Week packi. Ja katsotaan miten me edetään tästä. Pidetään tästä vielä viimeinen tämmönen hyvä pakettavaus toivottavasti. Elikkä yksi tänään, jos tässä ei ole tauluja, mä vaan sanon, että nää on ihan hirveitä paketteja. Mä avasin niitä nyt 3 coinseilla, sain 0 taulua. Normaalisti 55K packeja. Antaa olla. Mä en kommentoi enempää Röömega packeja. Mut älkää ostako niitä. Älkää ikinä ostako niitä. Ne on, mä avasin niitä 8 yhteydestään promon aikaan. En saanut mitään. Se oli ainoa paketti, mistä mä jäin tappiolle silleen useamman avattuani, kun oli puoleen hintaa. Nyt me mennään tänne MyPaxeihin ja lähdetään vähän paremmilla, eli näillä sitten. Viimeksi meillä oli tässä aivan loistava pakettituuri, eli mä päkkäsin, tai no, siis, en mä tiedä, loistava ehkä oikea termi. Loistava taulutuuri, eli mä sain 13 tällaista paketista, niin 10 niistä taulut, mikä on aivan superhyvä suoritus. Mutta mikä siinä ei ollut niin loistavaa, niin ei ole mitään älyttömiä taulupelaajia. Että Pepe oli meidän paras. Joten tänään ehkä vähän vähemmänkin tauluja voi tulla jo, mutta meillä on semmoinen niinku ultimaattinen nosto. Sitä mä haen niinku tässä vielä. Mitä tää nyt on, EA? Ekasta ei tauluja. En mä oo tottunut tähän, EA, viime kerran jälkeen. En mä oo tottunut tähän, okei. Pitää lämmitellä hetki, että päästään taas tauluputkeen. Elikkä ekasta tulee Gary Medel ja Kurtic. Ihan täyttä roskaa. Ei se mitään, se oli vasta eka. Että niin ennen jokaista vasta taulua odotan, vaikka viime kerralla mä vaan niin odotan tauluja isommasta osasta näistä, koska niin kuin viimeksi tuli niin kovalla prosentilla. Ja toinen ilman tauluja, okei. No nyt sit EA ottaa niin kuin takaisin ne taulut, että pitää ne itsellänsä. Danny Rose, mä sain sen just äsken tosta Rare Mega Packista. Ei siis huolta, se on tradable tai untradable, mutta silti. Okei, ei niin hyvä startti. Ja siis mulla on näitä 10 nyt, koska mulla ei ole perin, kun mä avataan näitä tänään, vaan säästää nää myöhemmälle, kun tää promo olisi ohi ja avataisiin niitä Ultimate Packeja, jos niitä olisi tullut vaan, mutta niitä ei tullut, niin piti vähän muokata niinku lennosta suunnitelmia. Ja ei se mitään, kyllä se tälleenkin menee, mutta kyllä mä olisin halunnut Ultimate Packeja niinku 2 yhden hinnalla, se olisi ollut kyllä, se olisi ollut kovaa settiä. Hei, come on!
Come on, jei, sä viet multa kaiken. Ei mulla enää kuin 1 000 000 coinsia ja pari päkättyä pelaajaa myytävänä. Et mähän on tämän porvan aikana nostanut oikein hyviä pelaajia paketista, mutta mä haluan silti lisää. Mä oon ahne tällä kertaa näissä paketeissa. Kun sain nostettua jo hyviä, niin mä haluan vielä parempaa. Noni, nyt tulee taulut. Noni, tätä me odotettiin. Tätä me halutaan jei lisää nähdä. Ranska, RM... Ei, Dembele, en mä tota halunnut, koska tää on untradeable duplicate. Aha, en mä tätä ei halunnut, en. Ja Dembele on sen verran kuitenkin, niinku se on 83 ratinginsa puolesta, tätä ei oo lähtee, tai tätä ei oo vörttiä lähtee kierrättämäänkä silleen niinku, että mä discardaan tän vaan, säästetään aikaa siinä. Et mun sääntö näissä on, että jos on niinku 85 tai yli, tai Inform Duplicate, Untradeable Duplicate, ne mä kyllä kiertän SBC:hin, mut 83 ei, se vie vaan liikaa aikaa, se vie vaan liikaa aikaa. 6 näitä vissiin vielä, joo kyllä. Toistaiseksi ei oo tullut mitään hyvää vielä, 4 pakettia, vaan 1 laut, ja sekin oli niinku sanotaan ollut, mikä on discardaamaan, eikä tuois back-to-back tauluja, okei. Okay. No mun kokemus näistä ei oo tähän mennessä vielä kovinkaan hyvä. Viimeksi tuli paljon tauluja, mutta silloin kai ei tullut mitään kovinkaan arvokasta. Ja nyt sit on tullut niinku... Ihan 0-5 settiä. Marlosia tulee täältä. Ehkä se meinaa vaan, nyt koetaan ajatella positiivisesti, ehkä se meinaa vaan sitä, että niinku EA säästelee mulle sitä oikeesti niinku sitä superhyvää pakettia. Elikkä 6. paketti toden sanoo numero 6 ja taulutko? Kyllä. Let's go. Ei toista Dembele. Ei toista Dembele. Se on mun kaunis pyyntö. Falcaoko? No joo, 8. Joo, mä mietin, että onko tääkin untradeable duplicate, mut ei kaiketi. Tämä kaiketi ehdein uhraamaan. Päkkäsin viimeksi Falcaon kyllä näistä, mutta tää on, joo kyllä, ei ole duplicate, loistavaa. Mä nimittäin tein tämän pakettavauksen jälkeen vielä, menee vähän tiukoille, koska niinku... Noi lähtee kohta, niinku SBC:tkin, niitä ei ole enää kauan tehtävissä, mutta tein kuitenkin ennen kuin ne loppuu, niin vielä vähän tradable Team of the Week Packia varastoon. Varastoon, mutta joo, niin Falcaon on niihin helppo uhrata, koska sinne reittingen käteen sillä muuten mitään. Mutta nyt ei kyllä tauluja anna EA kovinkaan paljon, että 2 taulut vaan. 7 paketista, kun Christensen tulee täältä. Pelaa hyvää kautta oikeesti. Laadukas toppari Chelseassa, mutta en mä sitä mun paketista halua. Ei. Ei se nyt sieltä ole kovinkaan mieluisa yllätys. God damn. Menee nyt tiukolle, jos mä haluan tähän vielä jonkun... Haluan päättää johonkin hyvään nostoon. Nimittäin tää on jo 8. paketti. Mä koitan kehitellä tähän vielä loppuun jotain. Kyllä, tää on... Eiks tää on informi? Joo, valkoinen flare. Ronaldo. Miettikää vaan. Mun piti saada se. Mä tiesin, että tätä provohan me ei vedetä läpi ilman Inform Carvalho. Tää on silti hyvä nosto. Tää on silti hyvä nosto tällaisesta, mutta mun piti saada se. Mä olin jo henkisesti varautunut tähän. Mä olin jo niin henkisesti varautunut tähän, että ei tuu minään shokkina, että se on CDM eikä Striker Inform Ronaldo. Mut mun piti saada se, se meni piiloon jonnekin, sillä ei ois kuvaa. Tää oli niin nähtävissä, tää on silti siis 85 Informi on kovaa settiä SBC:tä varten, mut tää oli niin nähtä, tää oli niin kirjoitettu tähti, että mä tuun päkkäämään tämän. Se oli ihan pakollinen. Mitä mä voisin, jos on niinku sellainen Team of the Week, missä on 2 portugalaista Informia, toinen on Ronaldo, toinen on Carvalho, miten mä voisin olla päkkäämättä tätä, mikä mua yllättää, ja tuli tällaisesta paketista, mikä on aika hyvä. Jos taas tullut nimittäin Team of the Week-paketista, ei niin hyvä. Mutta tällaisesta paketista on jopa yllättävänkin hyvä. Tuon ratingista tämä on erittäin validi valinta kyllä johonkin SBC:hen. Tää oli ihan hyviä statsejakin, mutta en mä tottu kuitenkaan varmaan peluttamaan, joten... Mut joo, johonkin ikoni SBC, mikä vaatii informa, eli tyyliin kaiket, niin sellaiseen kyllä aika hyvä. Mutta toi oli kyllä niin nähtävissä, sen tiesi. Sen vaan tiesi. Vielä 2 näitä, ainakin. Ehkä mä teen vielä lisää. Ehkä mä teen vielä lisää näitä, katsotaan, nimittäin täältä taulutko? Kyllä, back to back taulut, nyt pikkuhiljaa alkaa antaa taulujakin, kiitos. No joo, Portugali, Bernardo Silva, vai onko se kuoras, se voi olla kuoras mäkin, Bernardo Silva please. Ei, totta kai, miksi mun piti pyytää etukäteen, totta kai se on se huonompi. Ihan vaan niinku reitinginsä puolesta, ei mulla muuta mitään väliä, periaatteessa kumma mä saan untradeable pelaajana. En mä niitä kumpaakaan kuitenkaan käyttäisi, todennäköisesti ainakaan, muuta kuin SBC:hen, ja sitten... En tiedä, onko viimeinen paketti tänään, mutta tällainen paketti siis. Ei ainakaan viimeinen paketti on, mutta tällainen paketti. Mutta katsotaan, jos nämä on taulut, mä tein... En lupaa mitään, mä pidän suuni nyt kiinni ja katsotaan vaan. Ne on taulut, okei, okay, fair enough. Mitä me saadaan? 10. paketista. Argentiina, Messi, Cami... No kun, se tiettäkö, kun mä en edes tiedä, mitä mä haluaisin tässä kohtaa, kun tulee Argentiina ja Cami. Kun vaihtoehdot Baneika tai untradeable duplicate Dybala.
se ei kumpikaan mitenkään ideaali tilanne. Koska joo, Dybala voisi heittää SBC:hen, ensinnäkin mihin mä se heittäisin tähän hätään, en tiedä. Ja toinen juttu, olisi se vähän raakaa peliä. Olisi Dybala silti kaiken logiikan mukaan parempi 8-8-7 overall vaikka johonkin ikoni SBC:hen, mutta silti, olisi se vähän raakaa silti heittää se SBC:hen. Se on kuitenkin baneika, joten ei tarvitse enempää spekuloida siitä. Mutta sitten meillä on täällä yksi Team of the Week. Tämä on siis untradeable pack, Team of the Week 22, player pack, Aguero, Firmino tai Ronaldo, ja meikäläinen on enemmän kuin tyytyväinen. Jos mä saan sen Agueron, mä en tiedä tekisinkö mä player of the month Aguero, se on siinä ja siinä. Kyllä mä ehkä sen tekisin, mutta se ei siltikaan mitenkään ilman, että se on joku, olisiko se joku 500k siihen päälle vielä, vähän paremmasta Aguerosta, mutta silti olisi se kyllä siistiä. Ja kun on huuttu myöskin, että Aguero saisi niinku toisen player, tai niinku ehkä helmikuun player of the monthin myöskin, ja todennäköisesti se on myöskin sama systeemi kuin Harry Kane player of the month, se on kaksi player of the monthia, eli se vanha voi hurata niinku siihen myöskin siihen uuteen, ja sitten sä saat sen niinku halvalla päivitettyä. Joten vaan että siinä on se chance edes, niin kyllä mä sitten tekisin varmaan, jos taisi Aguero. Jos sanot mulla EA Inform Agueron, mä teen player of the month Agueron. Pidetäänkö EA sovittuna? Argentiina strikeri, tai Portugalia strikeri, katsotaan, tai Brasilia ja strikeri. Kolme vaihtoehtoa, mikä tahansa näistä mulle kelpaa. Portugali. En mä edes tiiä. Eka oli vielä hauskaa. Eka oli vielä odotettavissakin. Toiseen mä en ollut enää henkisesti niin varautunutkaan. Miksi sun pitää olla siinä, Carvalho? Miksei sun kuva voi edes näkyä? Sori, mut mä olisin vaan halunnut sen Ronaldo. Se olisi niinku kruunannut tämä. Nyt me täytyy kierrättää tää, koska mä just sain ton untradeable pelaana. Jippii. Mä teen tähän vielä yhden ton tradeable. Joo, avataan tässä videossa vielä yksi tradeable Team of the Week packi. Ja jos sieltä tulee Carvalho. Jos sieltä herra jestas tulee Carvalho. Ei. Tai jos sieltä tulee Brasilia ja se toppari. Ei. Mut jos sieltä tulee Ronaldo, Aguero tai Firmino. Miksi tää aina jumittuu tohon hetkeksi? Miksi mä tein tonni, mä osaan vaan heitettyä sitten Carvalho SBC. Niin jos sieltä tulee joku hyvä pelaaja, niin joku niistä kolmesta, niin mä oon ihan sairaan tyytyväinen. Mut miksi mun pitäisi olla kaksi Carvalhoa samassa? Tää on liikaa, tää on ei liikaa. Sä nyt todellakin koettelet mua, mut kun mua koetellaan, niin siitä vaan tietää, että sieltä vielä tulee jotain hyvää. Sen vaan tietää. Tehdään yksi tradeable Team of the Week packi ja yksi tommonen 81 plus, mikä ne onka, upgradeattu packi kuitenkin. Ja niin sitten niitten jälkeen voidaan lopetella tää pakettiavaus joko iloisin mielin tai sitten ei niin iloisin mielin. Eli joo, tradeable Team of the Week upgrade. Joo, overall 83, mulla on täällä pari Team of the Week pelaajaa jo messissä valmiiksi, eli pistetään low to high, eli untradeable informe multa löytyy. Tän promon aikana päkätys tää Raul. Jos se on Brasilia ja toi, niin sit mä oon kans erittäin pettynyt. Ja sit meidän pitää ottaa tää Carvalho. Noin, ne on tosta noin. 30 chemistry. Otetaan tuolta Footpinista joku sopiva kaava, millä saada ton SBC:n easisti tehtyä, sillä niinku järkevästi tehtyä. Varmaan saan pelkästään untradeable pelaajilla tehtyä, että ei probleemaa siinä mielessä. Elikkä joku mihin vaaditaan 85:sta. Tosta vaikkapa. Joo. 1.85, 3.84, 4.83 ja 6.82. Okei. Katsotaan, jos saatais tolla vaikka kätevästi, eli 6.82. Onks mulla 6 untradeable 8.2 pelaajaa? Vai käytäkö mä jotain tradeableita, mitä mä haluaisin uhrata? Medel. Okei, multa puuttuu yksi, koska Martialia mä en uhraa. Okei, no se ei ole ongelma. Sitten oli 483, eli mä uhraan Quaresman, Baneikan. Mä kyllä Dembele haluan uhrata. Saanko tää jotenkin muuten? Mä voin uhrata oikeastaan, en mä kyllä mitään 84 haluan laittaa. Eikä mulla ole niitäkään paljon. No, sit me mennään vaan tradeableilla yksinkertaisesti. Elikkä, mitä meiltä vielä puuttuu? Meiltä puuttuu 283,
ja 182. Joo, elikkä niitä vaan sitten tradable-versioina, koska niinku jotain dempelejä, vaikka mä pääksin just untradable-applicateina, niin en mä sitä hourata. Mä haluan, että sellainen löytyy klubista. Et sit kun sitä tarvii, niin sit se myöskin on. Elikkä oliko se 283, mitä mä tarvii? Joo, Sommer ja sitten 182. Ja se on Jarstein. Jos mä näillä saan Kemin kuntoon, mä en tiedä laskinko mä nyt oikein, mutta kaipa tässä nyt on oikea määrä, jos ei ole, niin voihan sitä sitten vähän hieno säätääkin, mutta kyllä mä uskon, että se hoituu. Hetkone, joo. Kemi ei vaadi mitään käytännössä, eli siitä vaan äijä jonnekin, niin kyllä se Kemi tulee kuntoon, eli nyt pitäisi olla kaikki kunnossa. Kyllä, eli siitä sitten. Ja mä tietysti saatteen upgradein myöskin, saatteen toisen. Ja se on nyt valmista. Eli tämän promo on sitten viimeiset kaksi pakettia, mitä mä tässä avaan nyt sitten. Mitä todennäköisimmin ainakin. Elikkä, let's go! Ekana se, tää tästä näin alta pois lämmittelypakettina. Ai niin, mulla on se karvali vielä. Joo, eli se täytyy laittaa vielä klubiin. Noin, ja tota noin niin. Sitten me päästään tosi toimiin niin sanotusti. Eli tästä nyt jotain hyvää. Taulupelaaja ainakin. Se lupaa hyvästi tohon Team of the Weekiin. Ei tuu taulupelaaja. Se lupaa vielä parempaa. Tää oli ihan roskaa. Mutta nyt niinku roskapelaajat alta pois. Ja nyt sitten Sörnä tulee täältä. Voi pojat, kuinka huono. Mut sit me otetaan niinku tota noin niin siitä tradable Team of the Weekistä joku niistä kolmesta haltuu. Myydään se pois, jos se on vaikka firmi. Tai en mä tiedä, mitä mä tein itse asiassa. Toi on muuten hyvä kysymys. En mä tiedä, myisinkö mä vai en. Aguero olisi varmaan SBC-kamaa, koska... Tai jos olisi tradable, en kyllä tiedä. Katsotaan. Nyt vaan please EA. Jos on kolmas karvalju, tai se prassi toppari, mä en oikeesti jaksa. Mä en ole henkisesti valmis enää yhteenkään karvalju. Mä en ole enää valmis. Okei, ei tarvi olla valmis. Se on Bernard Getsi. Ei se kaiketin myy paljonkaan, mutta se on 84. Se on kolmas Inform Walkout tässä pakettiavauksessa. Ei sillä, että se olisi mitään niinku... Tai Inform Walkout olisi mikään se on niinku älytön saavutus tänä vuonna, koska niinku se on 84 rating, mistä se raja menee. Mutta se on Bernard Getsi kuitenkin. Ei todellakaan huonoin. 86 pace, 88 dribbling, 80 shooting, 81 passing. Kovat statsit kieltämättä. High medium, 6 foot. Mä tykkään tämän aika pitkä laituriksi. Tosi vaan 3 weak footi on aika semisurkea. Mahtaakohan tää myydä mitä? Voiko tän pistää lihoiksi? Katotaan. No jos taisi jossain muussa Team of the Weekissä kuin tässä, jossa on niin kun ollut paketteja puoleen hintaan ja jossa tota noin niin on tota noin guaranteed Team of the Week pack, että se on niinku 30-40k, mutta nyt se on vaan vähän yli 20k. Nice. Ei tullut Ronaldo. Käytiin periaatteessa lähellä kertaa kaksi. Kiitos näistä EA. Joka tapauksessa kaiken kaikkiaan tää promo oli muista erittäin onnistunut. Mä päkkäsin hyviä pelaajia. Sääli, että tota noin niin toi. Ei tullut niitä Ultimate Packeja enää kertaalle, mutta se on mitä se on. Mulla on vielä tää Storesta tän promon jäljiltä niinku pakettia varastossa, jotka mä vastaan jossain vaiheessa. Jos sä hei pidit tästä videosta, droppa ihmeessä tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta, tuolta siis klikkaamalla. Ja tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuota videon kuvauksesta alhaalta. Se ois moro!